Onko avaruudessa elämää? No, se ei välttämättä tässä keskustelussa selviä, mutta se selviää, että avaruudessa on rahaa. Avaruustalous ja kaupallisten satelliittien määrä kasvaa huimaa vauhtia. Yritykset ovat yhä suuremmassa roolissa avaruuden valloittamisessa ja Suomikin on kokoaan suurempi avaruustoimija. Avaruus on viimeinen erämaa, jonka hyödyntämiselle tarvitsemme globaalit pelisäännöt. Keskustelemassa ovat avaruusteknologiayritys iSign strategiajohtaja Pekka Laurila, Helsingin yliopiston avaruusfysiikan professori Minna Palmroth. Sitten meillä tulee vielä myöhemmin lavalle Helsingin yliopiston väitöskirjatutkija Antti Tarvainen ja etänä osallistuu työ- ja elinkeinoministeriön johtava asiantuntija ja Helsingin yliopistossa avaruusoikeudesta väitöskirjaa tekevä Jenni Tapio. Mutta aloitetaan tämä tilaisuus Minnan ja Pekan kanssa. Puhutaan aluksi perusasioista, eli siitä, että mitä se avaruuden kaupallinen käyttö oikein on ja ketkä siellä avaruudessa nyt touhuavat. No, mun täytyy myöntää, että mulle tulee avaruuden vallottamisesta mieleen Yhdysvaltain ja Neuvostoliiton välinen avaruuskilpa ja kuukävely 1960-luvulla. Eli mun käsitys on siis ilmeisesti jumahtanut tällaiseen old space-aikaan. Mitä siis tarkoittaa new space-aika, jota me nyt elämme, Minna Palmroth? Joo, eli old space on se, kun juuri nämä isot toimijat, kuten Yhdysvallat ja Neuvostoliitto, rakensi pitkään ja isoja satelliitteja ja varmisti ja tuplavarmisti ja lähetti niitä sitten sinne radalle. Ja silloin tosiaan 1957 se ensimmäinen satelliitti laitettiin ja siitä sanotaan niin kuin tuohon 2000-luvun alkuun avaruuteen lähetettiin semmoinen 100-150 satelliittia vuodessa. Ja nyt sitten viime aikoina tämä on todella hurjasti noussut. Viime vuonna se satelliittien määrä oli jo yli 1200 uutta laukaisua. Ja määrä kasvaa edelleen. Ja nyt sitten tämä, miten tämä liittyy tähän old spaceen, mikä on siis new space, on se, että tämä pullonkaula, eli avaruuteen pääseminen, siis raketti, laukaisut, ne on muuttunut. Eli nykyään pystyy muutkin toimijat kuin nämä isot avaruusvallat niin lähettämään satelliitteja. Ja sen seurauksena sit nähdään tämä räjähdysmäinen kasvu näiden satelliittien määrässä ja myöskin niiden niin kuin motivaatiossa, että miksi ne lähetetään. Eli kaupalliset toimijat on tällä hetkellä määräävässä asemassa niiden uusien satelliittien lähettämisen suhteen. No, tämän uuden avaruusajan aallonharjalla surffaa myös vuonna 2014 perustettu suomalainen yhtiö iSign. Pekka Laurila, teidän yhtiö kasvaa kovaa vauhtia, sillä ilmeisesti vielä pari vuotta sitten teillä oli noin 200 työntekijää ja tänä vuonna jo 400. Ja suurin osa teidän satelliiteista valmistetaan yhä Otaniemessä. Niin Pekka Laurila, mikä on mahdollistanut sen, että Suomesta ponnistaa tällainen avaruusajan kasvutarina? Niin, no varmaan tässä tapauksessa kyse tuli siitä, että me nyt satuttiin olemaan Suomessa, että siis tietysti se, että se on mahdollista Suomessa, niin siihen on monta tämmöistä ihan niin kuin perusasiaa, että jos ajatellaan, että Suomessa me lähdettiin yliopistojärjestelmästä, Aalto-yliopistosta, tehtiin opiskelijasatelliittia ja tavallaan ymmärrettiin niin kuin niitä asioita, että tällainen asia on mahdollista ja sitten haluttiin lähteä tekemään jotain omaa ja sitten se, että Suomessa on hyviä asioita, kuten vaikka tämä tämmöinen niin kuin alkuvaiheen sekä niin kuin tämmöisen niin kuin insinöörityyppisen tavallaan niin kuin tutkimuksen, että sitten myös, jos ajattelee, että mitä nykypäivän Business Finland tekee tavallaan tällaista niin kuin, siis sitten tämmöisen niin kuin innovaatio, niin kuin hyvin alkuvaiheen innovaatiorahoittamista, niin tavallaan niin kuin tällaisten niin kuin riskien ottaminen, niin tavallaan varsinkin tämmöisessä niin kuin huipputeknologia, deep tech-tyyppisessä, niin tavallaan Suomessa se toimii oikein hyvin. Ja toistaiseksi ette ole vielä kokenut, että pitäisi vielä loikata sitten johonkin muualle, vai Otaniemessä on ihan hyvä olla, vai? Niin, no joo, no siis no sehän on sitten, se on tavallaan niin kuin pidempi tarina sitten se, että niin kuin mistä tällaista tavallaan niin kuin globaalia bisnestä tavallaan niin kuin isossa mittakaavassa niin kuin voi ja kannattaa pyörittää. Tavallaan on paljon hyviä syitä, minkä takia se voi myös olla Suomi. Ja tavallaan nyt varsinkin tavallaan tässä meidän bisneksessä nyt se, että toimitaan tämmöisellä tavallaan niin kuin lainausmerkeissä niin kuin neutraalilla maaperällä, niin siinä on oikeasti siinä on niin kuin selkeästi myös arvo. Mutta tietysti sit, jos miettii sitä, että
niin kuin oikeasti isossa mittakaavassa, kyllähän niin kuin paljon painetta on, että jos ajatellaan, että missä on maailman suurimmat teknologiayhtiöt, jos tavallaan sellaisena haluaa toimia, niin kyllähän niistä aika pitkälti on, että sit lopulta se niin kuin kampeaminen syystä X, Y, Z, että tavallaan sit on sitä, että päädytään jenkeihin tai näin poispäin, mutta että nyt ollaan Suomessa ja ollaan oikein tyytyväisiä olla Suomessa. Me puhutaan jenkeistä vielä myöhemmin, mutta mulle tuli oikeasti melkoisena yllätyksenä se, että Suomi ylipäänsä on jonkinlainen avaruustoimija. Ja Minna, voisit sä kertoa lyhyesti vähän Suomen avaruushistoriasta? Sehän alkaa jo itse asiassa 1800-luvulta. Itse asiassa Suomessa on niin kuin ollut avaruustutkimusta jo kauan aikaa. Ja sanotaan, että ihan ensimmäiset tämmöiset niin sanotut avaruusmittalaitteet, mitä Suomessa on laitettu, niin on magnetometrit, maanpintamagnetometrit, joita Suomessa on ollut jo 1800-luvulta. Ja sitten Suomessa on ollut niin kuin avaruuteen liittyvää tutkimusta jo hyvin kauan, sanotaan 70-luvulta lähtien tämmöistä keskeistä tutkimusta, joka on liittynyt niin kuin nimenomaan noihin kansainvälisiin yhteyksiin. Eli se oli silloin 70-, 80-, 90-luvulla enemmän keskittynyt Ilmatieteen laitokselle, mutta sitten niin 2000-luvun jälkeen niin se tutkimus on oikeastaan nyt sitten siirtynyt moneen muuhunkin paikkaan, ja tällä hetkellä Helsingin yliopisto on sit suurin ja monipuolisin avaruustutkimusta tekevä yliopisto. Ja no, näitä muita on sitten Aalto-yliopisto, johon on keskittynyt sitten avaruustekniikka, Turun yliopisto, jossa on myöskin avaruustekniikkaa ja avaruusfysiikkaa, ja sitten Oulun yliopisto, jossa myös tehdään erityisesti yläilmakehän tutkimusta. Ja historiasta sen verran, että Suomihan liittyi Euroopan avaruusjärjestöön 1995, ja silloin kun Suomi liittyi sinne, niin se sai sieltä paljon tämmöisiä niin kuin projekteja sieltä Euroopan avaruusjärjestöstä, ja tavallaan näillä projekteilla sitten laitettiin alkuun tämmöinen avaruustekninen niin kuin osaaminen. Ne tuli silloin käytännössä näihin Old Space-satelliitteihin. Ne ei ollut instrumentteja heti, ne oli tietokoneita tai instrumenttien osia. Ja sitten myöhemmin ruvettiin tekemään instrumentteja, muun muassa Rosetta-missiossa, joka meni ensimmäisenä tämmöiselle komeetalle, kiersi sitä ja myös laskeutui sinne, niin Suomella oli siellä 5 instrumenttia, ja Suomi oli myös rakentanut sinne sen Rosetta-satelliitin rungon. Mutta sitten tämmöinen uusi murros alkoi just tämän New Spacein myötä, ja sitten niin kuin silloin Suomessa ruvettiin oikeasti tekemään ihan omia satelliitteja. Ja juuri tämä Aalto 1-satelliitti, josta ICE-porukkakin on kouluttautunut, niin se oli siis Suomen ensimmäinen oma satelliitti. Ja se laukaistiin 2018 muistaakseni juhannuksena. Eli kun näet juhannuksena valopisteen taivaalla, niin se on satelliitti. Kuitenkin niin tämmöinen pitkä historia. Eli meillä on ollut paljon avaruustutkimusta, ja sitten meillä myöhemmin on ollut sitten osallistumisia kansainvälisiin hankkeisiin, ja nykyään meillä on sitten omia satelliitteja, omia avaruusyrityksiä, ja se on paljon monipuolistunut tämä työ tällä hetkellä. Jos olen ymmärtänyt oikein, niin tuolla avaruudessa on tällä hetkellä noin 20 suomalaista satelliittia, vai kuinka se on? Näin, se on aika tarkkaa. Näin. No hei, mennään itse asiaan, eli avaruustalouteen. Millaista liiketoimintaa avaruudessa on mahdollista tehdä? Sieltä vaikka. Vastaaksä? Pekka voi vastata myös. No, se on vähän, tavallaan vähän sama kysymys, että minkälaista liiketoimintaa siellä internetissä voi tehdä. Tai näin voisi päätä, että avaruus nyt on tämmöinen, mikä nyt suomen kielen sana sitten on, domeini, että mitä liiketoimintaa ilmassa voi tehdä. Että niin kuin siitä sun tästä, mutta tietysti nykyään tavallaan jos ajattelee, että minkälaisia hyötyjä sieltä sitten niin kuin tuotetaan maanpinnalle, koska jälleen kaikki business, kaikki käyttäjät ovat maanpinnalla, ei ole yhtään varsinaista käyttäjää missään muualla, niin tavallaan kaikki liiketoiminta on sellaista, mikä suuntautuu niin kuin maanpinnalle alaspäin, ja että se on joko niin, että puhutaan telekommunikaatiosta, välitetään signaaleja, tai sitten se on kaukokartoitusta, eli tuotetaan dataa siitä, mitä maanpinnalla tapahtuu, tai sitten
tai sitten se on sitä, että tuotetaan vaikka paikannustietoa tai jotain muuta signaaleja. Että siis tällaisia niin kuin palveluita, infraa jossain mielessä. Onko Minnalla lisättävää? No tässä ne tuli käytännössä, yleensä ajatellaan niin kuin näin, että tämä kommunikaatiopuoli kai kattaa, en mä tiedä, veikkaan puolet ehkä tästä koko liiketoiminnasta, ja kaukokartoitus on sitten myöskin merkittävä osa, mutta sitten puolustus on myöskin kasvamassa, puolustuksellinen näkökulma, se ei välttämättä vielä ole ehkä liiketoimintaa, mutta ehkä voi tulevaisuudessa olla. Tai use caset on samat. Joo, nimenomaan. Niin puolustuksenkin puolella tietysti, että niinku muita, kukaan ei niinku sotaa käy niin avaruudessa tai näin poispäin. Vielä. Niin. Joo, just näin, että ja nämä suomalaiset yritykset nimenomaan on keskittynyt tähän kaukokartoitukseen. No mutta siitä kysytäänkin nyt sitten vähän tarkemmin, että ICEYE siis valmistaa tällaisia kuvaavia tutkasatelliitteja, ja ne tuottaa melko tarkkaa kuvaa maapallon pinnasta jopa pilvisellä kelillä, niin kerrotko vähän Pekka, että millaisiin keisseihin teidän satelliittejanne ja sovelluksianne voi käyttää, ja mikä se teidän tulevaisuuden visio on? Joo. No joo, jos nyt sitä visiosta lähtee purkamaan, jotenkin se, että mihin pyritään tavallaan, on juuri tämä, että rakennetaan sellaista infraa, jota ei vielä ole olemassa. Ja tavallaan se niin visionäkökulmassa se ajatus on suurin piirtein näin, että jos ajattelet nyt, että miltä näyttää, kun menen Google Mapsiin tai näin poispäin, niin tavallaan, että on olemassa tieto siitä, että miltä maapallo noin niin kuin yleisesti ottaen näyttää, ja suhteellisen reaaliaikaista, mutta on kysymys siitä, että entä jos se olisi niin kuin täysin reaaliaikainen, niin tavallaan niin sitä kautta voi purkaa niitä use caseja tavallaan, mihin me on lähdetty tavallaan tekemään, että halutaan rakentaa sellainen infra, joka tarjoaa sen mahdollisuuden, että ei ainoastaan niin, että se on viikon vanhaa, ei ainoastaan niin, että se on päivän vanhaa, vaan niin, että se on reaaliaikaista yötä päivää kaikissa olosuhteissa. Niin kuin samassa mielessä, kun vaikka joku paikannus on nykypäivänä tavallaan sillä tavalla arkipäivää ja infraa, että se ei ole niin kuin ainoastaan, että no saan kerran päivässä, että missä mun puhelin on, vaan se on niin kuin aina saatavilla. Et siihen me niin kuin pyritään sillä tavalla teknologialla, mitä me ollaan lähdetty tekemään. Eli on valittu, että nimenomaan pitää pystyä tekemään sellaisia sensoreita, jotka tuottaa sitä dataa aina kaikissa olosuhteissa, ja sitten niin, että sen pitää olla sellaisessa tavallaan niin kuin kustannus- ja valmistettavuusluokassa sen sensoriteknologian niin, että me voidaan olla kaikkialla yhtä aikaa. Eli että niitä voi olla oikeasti paljon. Kerro joku konkreettinen esimerkki, mihin tätä voisi sitten hyödyntää, tai kuka taho tästä voisi olla kiinnostunut? Joo. Että jos ajattelen just niin kuin näiden esimerkkien kautta, niin se ensimmäinen tavallaan semmoinen tietysti niin kuin se helppo, yksinkertainen ajatus on, että no okei, jos mä näen niin kuin reaaliaikaisen kuvan, mitä mun ympärillä tapahtuu, mä pystyn tekemään sellaisia päätöksiä, jotka on joko parantaa turvallisuutta tai tehokkuutta ja näin poispäin. Ja ICEYE-nimi on lähtöisin siitä use casesta, että puhuttiin nimenomaan navigoinnista merijäässä arktisella alueella. Ja se on niin kuin helppo esimerkki siitä, eli alueella ei ole mitään muuta infraa, en tiedä mitä siellä tapahtuu, voin joko lähettää lentokoneen tai lennokin katsomaan, mitä mun edessä on, tai sitten niin kuin saada sen reaaliaikaisen kuvan jollain muulla tavalla, jotta voi tehokkaasti ja turvallisesti toimia. Se oli niin kuin tavallaan niin kuin helppo, yksinkertainen esimerkki, mutta sitten se, mihin se jalostuu tavallaan siitä pidemmälle, on se, että entä jos se reaaliaikainen kuva on kaikilla sama? Niin silloin ruvetaan puhumaan tavallaan siitä, että sellaisia businessmalleja, missä tavallaan se niin kuin luottamus on sen bisnesmallin mahdollistaja tavallaan, ja siellä me sitten toimitaan niin kuin vakuutusyhtiöiden kanssa esimerkiksi, että nyt tietysti nyt tavallaan, että kun niitä satelliitteja on paljon, siis sanotaan, että mutta kuitenkin niin kuin vain kymmeniä, niin voidaan toimia niin kuin tietyssä mittakaavassa, että nyt me toimitaan semmoisissa paikoissa, missä tavallaan vaikka kun tulva tai joku luonnonkatastrofi tapahtuu, että tuodaan niin kuin reaaliaikaista dataa siitä, että ja tavallaan tämän use case näkökulmasta reaaliaikaista dataa, eli puhutaan tunneista vielä. Ja tavallaan voidaan tuottaa palveluita näille firmoille, että ne tietää, että ahaa, tällainen tapahtuu näin, laitetaan resurssit, allokoidaan oikein. Mutta tavallaan siitä se askel eteenpäin, että mihin ollaan menossa, on niin kuin ne use caseit, että entä jos tällaisen niin kuin tavallaan
täysin objektiivisen, reaaliaikaisen, luotettavasti saatavilla olevan parametrin pohjalle voisi rakentaa vakuutustuotteita, niitä itse tuotteita, ja tavallaan sitten päästä siihen tilanteeseen, että jos voisi olla semmoinen maailma, missä kuka tahansa myös tavallaan niin kuin kehittyvässä maailmassa pystyisi ostamaan tällaisia niin kuin parametrisia vakuutustuotteita vaikka niin kuin omalle kiinteistölle, joka on tällä hetkellä semmoisessa hintaluokassa, että pelkkä se overheadi sen niin kuin tuhojen tarkastamisen takia voi olla kalliimpaa kuin se itse kiinteistö niin sanotusti. Että jos vaikka tämän vakuutusosaston niin kuin suhteen voitaisiin päästä semmoiseen maailmaan, että tämmöisen niin kuin luottamuksen kautta rakennetaan sellaista bisnesmallia, että kuka tahansa, missä tahansa maailmassa pystyy vakuuttamaan oman kiinteistönsä, joka on kuitenkin sitten niin kuin tämmöinen niin kuin elämänlaadullinen asia ja meidän mielestä tavallaan niin kuin tärkeä. Se on niin kuin yksi esimerkki tämmöistä niin kuin luottamukseen perustuvasta mallista ja tavallaan niitä tulee sitten lisää. Entisenä taloustoimittajana haiskahtaa siltä, että tuossa voi piillä sellainen rahanteon sauma. Eli kun me nyt puhutaan avaruustaloudesta, niin kuinka nopeasti kasvavasta alasta ja millaisista summista me nyt oikeastaan puhumme? Minna? No nyt tällä hetkellä arvioidaan, että kaikki, että avaruussektori on niin kuin kokonaisuudessaan tuommoinen jotain 300-400 miljardia dollaria. Ja sitten nyt erilaisten investointipankkien mukaan niin tämä ala olisi kasvamassa vuoteen 2040 mennessä niin yhteen triljoonaan dollariin. Eli tämmöisistä summista. Ja nyt sitten tähän yleensä jaetaan tämä niin sanottuun upstreamiin ja sitten downstreamiin. Eli upstream on se, kun lähetetään satelliitti sinne paikan päälle ja sitten downstream on se data, mitä ihmiset täällä käyttää. Ja nyt sitten tämmöiset yhtiöt niin kuin ICEYE, jotka sekä lähettää satelliitteja että tuottaa sitä dataa, niin ne voi olla sitten molemmissa näissä upstreamissa ja downstreamissa tekemässä sitä tuottoa. Ja se on niin kuin, kyllä mun mielestä aika tärkeä asia, että tavallaan pystyy niin kuin itse tekemään niitä päätöksiä sen suhteen, että missä se satelliitti on ja mitä se tekee. Vielä nopeasti kysymys Pekalle. ICEYE on startup kuitenkin lähtöjään ja teillä on ollut useampi rahoituskierros, niin kerrotko vähän, että miten nämä teidän rahoituskierrokset on mennyt ja kuinka helpossa se raha on istunut? Joo. Sanotaan näin, että on sitä kyllä niin kuin helpompiakin aloja, jos niin kuin rahan tekemistä miettii, että kyllä niin kuin tämmöinen tavallaan niin kuin kunnolla niin kuin deep tech-tyyppinen tekeminen, niin kuin se vaatii sen, että aivan valtavasti rahaa pitää polttaa siihen, että saadaan niin kuin ensimmäinen prototyyppi jostain semmoisesta teknologiasta aikaan, mitä ei ole koskaan aikaisemmin tehty. Ja tavallaan niin kuin sen tyyppisen asian rahoittaminen, niin sitten pitää löytää semmoiset oikeat tavallaan niin kuin teknologiafundit, jotka sen tyyppistä tekemistä rahoittaa. Ja siinä tulee avuksi paljon myös se, että niin kuin justiin, niin kuin sanoin, niin tavallaan kotimaassa sitten myös tavallaan, niin kuin, tavallaan sitten sekä yliopistot että Business Finland ja näin poispäin tavallaan myös on sitten niin kuin jakamassa sitä riskiä siinä niin kuin ihan alkuvaiheessa. Että sanotaan, että no ei se nyt helppoa ollut, mutta että niin se vaan tavallaan menee, että semmoisella riittävällä määrätietoisuudella ja hulluudella, niin sit lopulta kaikki sellaiset ideat, joilla on niin kuin selkeä viability ja tavallaan se visio on semmoinen, että kyllä siellä markkina sille on, niin kyllähän kaiken sitten lopulta voi rahoittaa. Selvä. Me siirrytäänkin tästä luontevasti sitten seuraavaksi vähän puhumaan näistä visioista sekä myös niiden varjopuolista. Avaruusbisnes ei nimittäin ole pelkkää viatonta liiketoimintaa, vaan siihen liittyy myös ongelmia ja riskejä. Pyydetään keskusteluun mukaan innovaatiotaloutta tutkiva väitöskirjatutkija Antti Tarvainen. Antti tutkii Piilaakson ja Israel-Palestiinan teknologiakeskittymiä ja Antti, sä olet siinä sivussa perehtynyt myös avaruuden valloitusfantasioihin. Kun miljardööri Jeff Bezos täräytti ensimmäistä kertaa avaruuteen, niin hän sen jälkeen esiintyi median edessä bootseihin ja cowboy-hattuun sonnustautuneena, ja se tuskin oli mikään vahinko. Millaista viestiä Bezos halusi tällä estetiikalla tuoda, Antti? Joo, hän varmaan halusi näyttäytyä tämmöisenä amerikkalaisena sankarina ja vapauttajana,
että ikään kuin tämä avaruuden valloittaminen tarvitsee tämmöisiä miljardöörejä, jotka rohkeasti etenee sinne tuntematonta kohti suurena sankarina. Ja se liittyy ehkä laajemmin tämmöiseen piilauksen talouteen, innovaatiotalouteen liittyvään tämmöiseen, ne on hyvin spekulatiivisia ne tulevaisuusvisiot, ne kasvuvisiot, joten ne tarvitsee jonkunlaisen innostavan tarinan, semmoisen, mihin ihmiset jotenkin kytkeytyy ja saa semmoisen tunnelinkin, se ihastuttaa ja se luo sen Bezosin projektin ympärille semmoisen auran, että tämä miljardööri vie meidät kohti parempaa tulevaisuutta. Tämä cowboy tietenkin tämmöisenä hahmona, siis Bezosilla oli tämmöiset tässä kyseisessä performanssissa niin tämmöiset häntä vasten räätälöidysti tehdyt cowboy bootsit ja cowboy hattu, ja oli latinankielisesti, latinan kielellä laitettu tietty slogan. Cowboy on amerikkalaisessa mytologiassa tämmöinen rajamaan sankari, se joka vie kohti tuntematonta. Ja se liittyy tämmöiseen amerikkalaiseen exceptionalismiin, että me tarvitaan nimenomaan amerikkalaisia sankareita tämän avaruuskehityksen niin kuin seuraavaan hyppyyn. Ja mikä mua kiinnostaa näissä avaruus, näissä Piilaakson avaruusfantasioissa on tämmöistä, niin kuin, miten tietyt menneisyydet toistuu näissä tulevaisuusvisioissa ja kenen menneisyyksiä ne on. Kenen tarinat pääsee esille ja kenen ei. Bezosin tällä Blue Origin -firmalla on myös tämmöinen, ei logo vaan vaakuna, jossa on toisella puolella näyttäytyy tämmöinen espanjalainen armada 1500-luvulta viitaten niin kuin uuden maailman valloitukseen, ja oikealla puolella sitten lähtee Bezosin avaruusraketti kohti seuraavaa uutta maailmaa, eli tämmöistä kolonialistista sankaritarinaa. Ja tämä herätti mun kiinnostuksen ja ajatuksen siitä, että miten itse asiassa tätä cowboy-symbolia, miten tämän kautta pystytään ymmärtämään niitä rakenteita, jotka siihen avaruustalouteen kytkeytyy, kenen ehdoilla avaruutta valloitetaan. Ja Bezos tietenkin on tämmöisen Elon Muskin ohella, joka myös muuten liittää cowboy-figuureja raketteihinsa, niin Piilaakson mallin mukaisesti pyrkii ikään kuin monopolisoimaan jonkun kentän ja etenee tämmöisellä niin kuin lain harmaalla, epäselvällä alueella rikkomaan niitä vallitsevia normeja. Että tässä on menossa ehkä tämmöinen taistelu sen suhteen, että avaruus ihmiskunnan tämmöisenä jaettuna perintönä, yhteismaana versus avaruus tämmöisenä sankarimiljardöörien hyödynnettävyyden kohteena. Ja nämä villit visiot tästä, mitkä kantaa tätä Bezosin ja Muskin toimintaa eteenpäin, niin ne liittyy tämmöisiin Marsin asuttamiseen tai mineraalilouhimiseen. Ja siinä on tämmöinen syvä pelastuksen narratiivi, pelastetaan ihmiskunta. Ja tätä on sitten syytä miettiä, että pelastetaanko. Palataan näihin kolonialistisiin kuviin vielä myöhemmin. Otetaan vielä esiin toinen tällainen ongelma, joka tästä avaruuden ehkä kenties hieman lyhytnäköisestäkin valloittamisesta on seurannut. Minna Palmroth, mitä on avaruusromu ja miksi se on ongelma? Joo, siis avaruusromu on siis semmoisia millimetrin luokasta tuommoiseen useisiin metreihin olevia kappaleita, jotka on siellä avaruudessa tietyillä radoilla ja joiden takia nämä jotkut radat on sitten niin kuin jo lähes käyttökelvottomia. Eli avaruudessa niin pienikin tämmöinen maalihiukkanen saattaa saada ihan kunnollisen kraaterin aikaan esimerkiksi satelliitin aurinkopaneelissa. Ja miksi se on ongelma? No siksi, että jos tämä avaruusromun määrä kasvaa vielä tästä, niin voi olla, että tulevaisuudessa meillä on ratoja, joita ei voi enää käyttää. Ja sen takia tämä niin kuin avaruusromun ongelma, siinä on itse asiassa kaksi asiaa. Siinä on se vanha romu, joka siellä jo on, joka on hirveän vaikea ongelma. Sitä on hyvin vaikea poistaa sieltä, sinne ei voida lähettää mitään imureita eikä mitään muutakaan, millä sen saisi pois sieltä. Ja sitten on tämä tavallaan näistä uusista satelliiteista, joita nyt lähetetään, niin niiden potentiaalinen muuntuminen romuksi. Ja
nyt tässä mä johdan tätä Suomen Akatemian kestävän avaruustieteen ja tekniikan huippuyksikköä, jossa tavallaan keskitytään tähän jälkimmäiseen ongelmaan, eli pyritään estämään, että uutta romua ei synny. Ja sitten se ajatus on se, että jos me päästään tilanteeseen, missä tämä avaruus pysyy niin kuin käytettävänä tulevaisuudessakin, niin silloin se on käytettävissä koko yhteiskunnalle. Mä niin kuin ajattelen tämän kaupallisuusaspektin sillä tavalla, että mun mielestä on hirveän hyvä, että siellä on näitä kaupallisia toimijoita, ja myöskin niiden niin kuin intresseissä on pitää se avaruus niin kuin käyttökelpoisena myös tulevaisuudessa, koska eihän mitään järkeä lähettää satelliitteja, jotka hajoaa sinne avaruuteen. Mutta sillä tavalla, että se on niin kuin mahdollista nyt ja tulevaisuudessa. Nimittäin jonain päivänä, jos avaruus ei olisi enää käytössä, niin me siirryttäisiin takaisin paperikarttoihin. Meillä ei olisi enää mitään satelliitti-TV:tä tai navigaatioa. Meillä ei olisi välttämättä mitään satelliittisignaaliperusteisia palveluita. Meillä ei olisi kaukokartoituskuvia. Eli mun mielestä se ei ole niin kuin optio, että tavallaan, että unohdetaan se romu, vaan täytyy niin kuin keksiä sellaiset säännöt, millä sitä avaruutta voidaan niin kuin tulevaisuudessakin käyttää. Ja säännöistä päästäänkin meidän seuraavan vieraan pariin. Avaruus tosiaan vaikuttaa aikamoiselta villiltä länneltä, ja yhteiset pelisäännöt selvästikin helpottaisivat nyt sitten sen käyttämistä. Otetaan tässä vaiheessa etäyhteys Pariisiin ja Jenni Tapioon. Jenni Tapio on työ- ja elinkeinoministeriön johtava asiantuntija, avaruusoikeuden tuntija sekä YK:n avaruuskomitean varapuheenjohtaja. Jenni, miten avaruuden kaupallista hyödyntämistä tällä hetkellä säännellään, eli saako kuka vain lähteä räjäyttelemään asteroideja ja louhimaan niistä mineraalit irti? Hyvää iltaa hei sinne Helsinkiin täältä Pariisista, Euroopan avaruusjärjestön päämajasta, ja ollut kyllä tosi mielenkiintoista kuunnella tätä tasokasta keskustelua jo tähän saakka. Ja tämä kysymys, mitä kysyt, niin on hyvin ajankohtainen, ja tässä siinä mielessä vähän opponoin tätä villiä länttä, koska näin täältä avaruusoikeuden kannalta niin sääntelyä on. Sääntely on hyvin niin kuin moninaista ja eri tasoilla, mutta sitä on. Ja tärkeimpänä tässä totta kai ja niin kuin kattavimpina näiden periaatteiden osalta on tämä avaruuden yleissopimus, Outer Space Treaty, sieltä vuodelta 1967, jossa on nämä pääperiaatteet avaruuden käyttöä ja tutkimista varten. Ja sitten on toki sen lisäksi sitten näitä muita sopimuksia, jotka tätä täydentää, ja siellä on erityisesti esimerkiksi tämä vastuusopimus, joka säätää siitä, että valtioilla on ensisijainen vastuu sitten siitä, mikäli tämmöinen yksityinen toiminta hajauttaa kolmansille vahinkoa. Mutta sitten meillä on myös nämä kansalliset lait, ja meillä on tämmöisiä erilaisia ei-oikeudellisia ohjesääntöjä ja poliittisia julkilausumia, eli sääntelyä on. Ja nämä periaatteet, jotka sieltä vuodelta 1967 tulee, eli tämä tavallaan tämä ajatus siitä, että avaruuden käyttö ja tutkiminen on vapaata kaikille. Ja tämä niin kuin käyttö ja mitä se sisältää, niin sitähän ei siellä ole määritelty. Mutta ihan alusta saakka on ymmärretty, että tämä käyttö on myös kaupallista käyttöä. Eli siinä ei ole millään tavalla niin kuin ajateltu silloin alussakaan, että siinä olisi jollakin tavalla jotakin väärin, että avaruutta hyödynnetään kaupallisiin tarkoituksiin. Mutta jo siinä vaiheessa sitten on niin kuin lähdetty miettimään sitä, että tämä käyttö ei kuitenkaan voi olla rajoittamatonta. Eli siellä erityisesti sitten tämä valtioiden vastuu siitä, että tämmöistä yksityistä, ei-valtiollista toimintaa tulee luvittaa. Sitä tulee jatkuvasti valvoa, jotta voidaan varmistaa, että sitten tämä käyttö on kansainvälisen oikeuden sääntöjen mukaista, niin tämä periaate on hirveän tärkeä erityisesti just tämän yksityisen kaupallisen toiminnan kannalta, ja sillä tavoin pyritään sitten mahdollistamaan tämä tavallaan käyttö kaikille ja se, että valtiot tästä ensisijaisesti vastaa. No, millaisia ristiriitoja tästä avaruuden hyödyntämisestä syntyy, ja onko tämä sääntely sun mielestä riittävää?
No itse olen kovasti sitä mieltä, että nämä periaatteet on hirveän relevantteja. Tämä itse avaruuden yleissopimus on vielä tänäkin päivänä toimiva. Toki periaatteet on tulkittavissa ja ollaan nähty, että näitä niin kuin lähdetään tulkitsemaan pikkasen eri tavalla. Et siinä mielessä nämä niin kuin tämän keskustelun äärimmäisen tärkeyden siinä, että voidaan varmistaa, että meillä on niin kuin samanlainen ymmärrys siitä, että mitä nämä periaatteet tarkoittaa, koska totta kai avaruuden käytön lisääntyessä, niin kuin tässä ollaan kuultu tästä murroksesta, tulee lisää toimijoita, tulee uusia tapoja hyödyntää avaruutta, niin totta kai tämmöisiä ristiriitatilanteita tulee eteen. Ja se, että millä tavoin niistä sitten päästään eteenpäin, niin on totta kai sellainen kysymys, että niin kuin mitään avaruuspoliisia tai tuomioistuinta niin kuin ollaan keskusteltu, niin ei siinä mielessä ole olemassa. Eli tämä on tämä keskustelun tie ja sen yhteisymmärryksen rakentaminen tärkeää, että pystytään sitten näitä tämmöisiä ristiriitoja välttämään. No millä areenoilla tätä keskustelua avaruuden hyödyntämisen pelisäännöistä sitten käydään ja millaista se keskustelu on tällä hetkellä? Puhutaanko siellä vaikka siitä, että no kuka saa minkäkin asteroidin niin kuin louhittavaksi tai... Kyllä, jos tässä nyt otan vaikka yhdeksi foorumiksi, monella foorumillahan näitä keskusteluita käydään, niin noin YK:n tämän rauhanomaisen käytön komitean, eli tämä on vuonna 1958 perustettu ainut YK:n komitea, joka keskittyy ainoastaan avaruusasioihin, niin siellä esimerkiksi tämä Minnan mainitsema tämä avaruusromun teema on totta kai tosi tärkeä, eli tämä avaruuden kestävän käytön ajatus, eli millä tavoin voidaan varmistaa, että avaruus ympäristönä säilyy, mutta avaruuden käytettävyys säilyy ja näitä palveluita pystytään tuottamaan sekä nyt meidän generaation tarpeisiin, mutta myös sitten tulevien sukupolvien kannalta, että kuinka tämä tämmöinen kestävä käyttö ja kestävyyden teema voidaan niin kuin avaruudessa jo tässä vaiheessa ottaa huomioon. Meillä on ongelmia, mutta ne ovat varmasti semmoisia vielä, mistä niin kuin päästään ratkaisuista ja yhteisymmärrykseen, kun niistä keskustellaan nyt riittävän aikaisessa vaiheessa. Mutta sitten totta kai lisäksi on myös tämä avaruustoiminnan turvallisuus, eli tavallaan just se, että millä tavoin niin kun pystytään varmistamaan esimerkiksi just tämä, että tämä valtioiden ensisijainen vastuu ei realisoituisi. Eli millä tavoin pystyttäisiin just näitä yhteisiä pelinsääntöjä sopimaan niin, että tämä toiminta on turvallista. Mutta kun mainitsit nämä asteroidit tai puhuttu näistä luonnonvaroista, niin totta kai siellä on myös sitten tämä keskustelu, ja siellä on nyt tuo Kopuosissa työryhmä pystyssä, jossa keskustellaan siitä, että mitkä nimenomaisesti olisi ne periaatteet näiden avaruuden luonnonvarojen käytön osalta, ja millä tavoin voitaisiin tämä niin kuin tasapuolisuuden ajatus sitten varmistaa tulevaisuuden näitä toimintoja varten. No, kun puhuttiin siitä, että paljolti avaruutta säännellään nimenomaan näiden kansallisten lainsäädäntöjen mukaan, niin Suomellakin on oma avaruuslaki, joka ilmeisesti siis tuli voimaan vuonna 2018 ja sitä ollaan nyt päivittämässä, niin millainen on Suomen avaruuslaki? Joo, tämä on hyvä, kun tämä tulee keskusteluun, koska tosi moni ei tiedä tästä ja tosiaan 4 vuotta pian ollut voimassa. Ja tässähän lähtökohtana on nimenomaan ollut tämä suomalainen uusi avaruustoiminta ja nimenomaan se lähtökohta siihen, että just kun valtiolla on tämä ensisijainen vastuu varmistaa, että ei-valtiollisen toiminnat, eli nämä tämmöiset just nimenomaan yksityiset toiminnat on ja toimii kansainvälisen oikeudenmukaisesti, niin tarvitaan sitten tämä lupa- ja valvontaprosessi. Ja tosiaan semmoinen täytyy lain tasolla säätää, ja semmoinen meillä on tosiaan olemassa. Ja siinä on ajatuksena nimenomaan tämä, että vaikka tässä totta kai huolehditaan siitä, että valtion riskit pysyy järkevinä ja nämä kansainväliset velvoitteet tulee täytetyksi, niin myös tämmöinen niin kuin positiivinen suhtautuminen avaruusliiketoimintaan ja nähdään niin kuin tämä tosi hyvänä juttuna, että meillä tällaista on ja millä tavoin sitten tämmöistä niin kuin innovaatiota voidaan myös tätä niin kuin lainsäädännön toimin edistää, niin tämä on ne niin kuin pohjat siihen ja tosissaan siinä puhutaan siitä, että miten minkälaisilla ehdoilla esimerkiksi suomalainen avaruustoimija tämmöisen luvan voi saada, millä tavoin täytyy tästä
valtion velvoitteesta rekisteröidä nämä avaruusesineet, huolehtia, millä tavoin tämä keskustelu menee. Mutta sitten tärkeänä myös just tämä, että mikäli sitten kävisi näin, että niitä vahinkoja sattuisi ja valtion tämä ensisijainen vastuu triggeroitus, niin miten sitten täällä tämä kansallisesti tämä asia tämän toiminnanharjoittajan kanssa tulee selvitetyksi, että tämmöinen valtion takautumisoikeus on yksi tärkeä osa sitten tätä avaruuslakia. Ja sitten tässä oli vaan ihan jo keskustelua tästä kaukokartoitustoiminnasta ja minkälaista tämä niin kuin tulevaisuuden näkymät siinä on, niin tosiaan tämä päivitys, mikä on tällä hetkellä tosiaan hallituksen esitys on siitä olemassa ja menossa tuonne eduskuntakäsittelyyn ja keskusteluun siitä, niin on nimenomaan tämän kaukokartoitustoiminnan luvanvaraisuus ja valvonta, joka tultaisiin sitten päivittämään tähän avaruuslakiin, niin tämä on nyt sitten semmoinen lisäkeskustelu ja tosissaan 4 vuotta ollut voimassa, niin aina sitten opitaan uutta ja pystytään tuomaan sitten uusia elementtejä tähän kansalliseen lainsäädäntöön. Tämä on nyt se tapa, millä tavoin tätä myös kansainvälistäkin avaruusoikeutta kehitetään, koska tämä kansainvälinen sopimuksen päivittäminen tai uusien sopimusten tekeminen niin on tällä hetkellä hirveän vaikeaa. Niin nämä kansalliset lait ja sitten tämmöiset ei-oikeudellisesti sitovat erilaiset ohjesäännöt ja päätöslauselmat ja standardit on se sitten se tapa, millä tavoin voidaan tätä sääntelyä edistää. Suuret kiitokset, Jenni Tapio. Olipa huojentavaa kuulla, että ei se aivan täysin villilänsi kuitenkaan se avaruus tällä hetkellä ole. Suuret kiitokset ja hyvää jatkoa sinne Pariisiin. Kiitos. Jatketaan keskustelua avaruusfantasioista. Antti, sä olet kirjoittanut kolonialismin perinnöstä avaruusajassa, niin nyt voidaan mennä vähän syvemmälle siihen, että mitä yhteistä nykyisellä avaruusajalla ja löytöretkillä oikein on? Joo, mä nopeasti kommentoin tuohon normistoon ja siihen, että miten tavallaan sieltä piilakson näkökulmasta sitä katsotaan, kun on seurannut Jeff Bezosin ja Elon Muskin. Kuitenkin on tämmöisiä merkittäviä avaruusparoneita, ei missään nimessä edusta koko sitä liiketoiminnan kenttää. Sitä en yritä tässä sanoa. Mutta se tavallaan se liiketoiminnan skaalautuvuus, mikä heillä on ollut historiallisesti perustunut tämmöisten normistojen rikkomiseen. Eli se on ollut hirveän taitavia lobbaamaan Yhdysvaltain hallintoa ja avaamaan tämmöisiä, ja sitten globaalisti myös avaamaan tämmöisiä niin kuin keinoja rikkoa niitä normistoja. Hirveän tärkeää, että tätä kansainvälistä lainsäädäntöä sit suojellaan tässä. Kolonialismin historia kytkeytyy mielenkiintoisella tavalla tähtitieteeseen. Jos miettii ihan näitä niin kuin, merkittäviä tämmöisiä tieteellisiä joitain breakthrough, mikä se on suomeksi? Läpimurtoja. Läpimurtoja. Niin tämmöiset tutkimusmatkojen historia, vaikkapa James Cookin matka 1700-luvun puolivälissä Tahitille tarkkailemaan Venuksen ylilentoa. Niin oli Britti-imperiumin tämmöinen projekti, ja Britti-imperiumin tieteellinen akatemia lähetti paljon tämmöisiä tutkimusmatkailijoita tieteellisissä tehtävissä kartoittamaan avaruutta, mutta samalla kartoittamaan mahdollisia valloitettavia maita. Eli James Cook esimerkiksi, jota legendan mukaan pidettiin sitten jumalana, kun hän saapui Tahitille ja Havaijille, niin hän oli myös tämmöinen salainen tehtävä löytää uusia valloitettavia mantereita. Australia, tuntematon maa esimerkiksi. Ja sitten kolonialismin historiassa myös on tämmöisiä, varsinkin Amerikan historiassa tämmöisiä kipukohtia Havaijilla, Kaliforniassa, kun näitä observatorioita ollaan 1700-1800-luvulla perustettu, niin siellä on ollut tämmöisiä niin kuin maan haltuun ottamisia näiden observatorioiden kautta. Eli tavallaan kolonialismin näkökulmasta, tämmöisen niin kuin kolonialismin tutkimuksen näkökulmasta, aina katsotaan sitä tieteen edistymistä myös osana yhteiskuntaa ja niitä mahdollisia konflikteja. Ja katsotaan, minkälaisia valtasuhteita on niin kuin näiden läpimurtojen takana, että se on semmoinen, Haluatteko kommentoida esimerkiksi, Minna, sinäkin olet pohtinut tätä kolonialismin ajan tai löytöretkien ajan ja nykyisen avaruusvalloituksen suhdetta? Kiitos, täytyy sanoa, että tämä tuli ihan uutena
mä oon tosiaan paljon miettinyt, mun mielestä tässä löytöretkissä ja avaruus niin kuin ajassa on paljon yhteistä ja paljon analogioita, mutta tämä, että tähtitiedettä on käytetty uusien manttereiden vallottamiseen, niin tämä oli uusi juttu, mielenkiintoista, tästä täytyy lukea lisää. Näitä analogioitahan on, siis ensin rakennettiin laivoja ja sitten lähdettiin merille etsimään uusia paikkoja. Sama juttu, nyt rakennetaan satelliitteja ja ensin lähetettiin niitä kartoittamaan, että millaista siellä avaruudessa on. Ja nyt me tavallaan vähän niin kuin tiedetään se, että miten sinne mennään ja mitä siellä on. Niin samoin kuin sitten analogiana siihen löytöretkeen, että sitten kun oltiin löydetty ja tiedetty, niin sitä alettiin vähän niin kuin hyödyntää. Niin sama juttu nytkin hyödynnetään. Mutta tässä on niin kuin nämä kolonialistiset löytöretket, hän on niin kuin usein niissä on tämmöinen niin kuin leima, tai niin kuin ajatellaan, että jos puhutaan kolonialismista, niin tulee tämmöinen leima, että se on paha. Ja nyt tavallaan nyt ei saa tehdä tätä samaa analogiaa nyt, että lähetetään satelliitteja ja hyödynnetään avaruutta taloudellisesti, se ei välttämättä ole lähtökohtaisesti hyvä eikä paha, vaan meillä on itsellä niin kuin mahdollisuus täällä maapallolla niin päättää, että minkälaiseksi tämä muotoutuu tulevaisuudessa. Yksi ihan kiinnostava tällainen filosofinen kysymys onkin se, että onko siirtokunnan perustaminen Marsiin kolonialismia, jos avaruudessa ei ole elämää? Antti. Joo, ainakaan vielä. Se ei ole ehkä oma ensimmäinen huoli, että miten käy avaruus alkuperäiskansoille tässä. Mutta nämä tarinat, jotka ajaa näitä osaa tästä avaruustaloudesta, jälleen kerran, missä kolumbukset, missä cowboyt, tämmöiset löytöretkianalogiat esiintyy, niin ne ei ole viattomia. Eli mua kiinnostaa ei ehkä niin paljon se, että mitä sitten siellä avaruudessa välttämättä tapahtuu, se ei myöskään kuulu tähän ehkä omaan osaamisalaan, vaan se, että millaisia hierarkioita niillä tarinoilla oikeutetaan täällä maan päällä. Eli esim. Jos me ajatellaan, että tämmöiset avaruusmiljardöörit, Jeff Bezos, Elon Musk muuttuu tässä avaruustaloudessa merkittäviksi tekijöiksi yhä kasvavissa määrin, niin meidän on hyvä katsoa vähän sitä, että okei, millaista talousmallia heidän maanpäällisen toiminta ajaa, millaisia hierarkioita siellä on. Sekä Jeff Bezos että Elon Musk esimerkiksi on kuuluisia tämmöisen niin kuin työn järjestäytymisen kritisoijina, hyvin rodullistettu työvoima, hyvin sukupuolitettu työvoima, hyvin epäsäännölliset, epävarmat työolosuhteet liittyy tämmöiseen bisnekseen, alustatalouteen, piilauksen malliin ylipäänsä. Jos me kuvitellaan tämmöistä maailmaa, missä työtä yhä enemmän syntyy tällaisten paronien kautta tänne maan päälle avaruussektorilla, niin on hyvä olla tarkkana niistä tarinoista ja mihin ne johtaa. No Pekka, teidän firmanne on tosiaan lähettänyt satelliitteja avaruuteen Elon Muskin SpaceXn kyydissä, eli ilman Muskia olisi teidänkin liiketoiminta jossain määrin erilaista, niin onnistuuko avaruusbisnes ilman tällaisia suuruuden hulluja cowboy-visiotyyppejä? No, niin siis raketteja tietysti nyt voi, tämmöiset kansalliset avaruustiedot voi rakentaa raketteja ja rakentaakin raketteja. Ehkä tietysti niin kuin justiin se, että mikä on nyt sitten tällaisen tavallaan niin kuin uuden innovaatio tavallaan nyt sitten, tai niin kuin tämän uuden aikakauden nyt sitten asioita on se, että saattaa käydä niin, että jo esimerkiksi Elon Muskin SpaceXen kuuraketit ovat kuussa ennen NASAn kuuraketteja, et tavallaan se, ja jos ajatellaan, että no avaruuden vallatus on tärkeä asia sinällään, mutta sitten niinku siis sama juttu niinku tällaiset tavallaan, että mitä nyt sitten, jos Muskista nyt sinällään puhuu, niin tavallaan, että mitä muuta tällaiset tavallaan yksityiset toimijat niin kuin voi tehdä, niin periaatteessa voisi argumentoida, että vaikka nyt sitten niin kuin Tesla, niin oikeasti on vaikka niin kuin kiihdyttänyt sitä siirtymää sähköautoihin koko maailmassa kaikessa autoteollisuudessa vaikka 10 vuodella. Niin tavallaan, että siis se, että niin kuin tämmöiset niin kuin yksittäiset
tämmöiset niin kuin, no, cowboy-tyyliset toimijat tavallaan nyt sitten niin kuin pystyy puskemaan tavallaan sitä niin kuin ihmiskunnan tasolla sitä edistystä. Se, että siellä on niin kuin taustalla näitä tavallaan niin kuin mahdollisesti ongelmallisia tarinoita, niin se on, siis, se on tavallaan niin kuin ehkä eri akseli siinä, mutta että se, että niin kuin tavoiteltavat asiat, jotenkin niin kuin näkisin, että se, että on tällaisia niin kuin ihmiskunnan niin kuin näkökulmasta tärkeitä asioita, joita tavoitellaan, niin ne on tärkeitä. Ja sitten tietysti niin kuin, siis takaisin tähän meidän bisnekseen, niin se, että nyt SpaceX laukaisee tavallaan niin kuin kaupallisin pohjin niin kuin sellaisia raketteja, kun laukaisevat, niin tavallaan se mahdollistaa tavallaan sitä, että se, niin kuin, se sykli, että millä päästään tuottamaan niin kuin uutta versiota teknologiasta ja millä mittakaavalla tavallaan niin kuin päästään sitä infraravaa rakentamaan, niin se on nopeampi, se on tehokkaampi ja no se tekee, siis niin, asiat tapahtuu tehokkaammin ja nopeammin, kyllä. Antti, ole hyvä. Mä nopeasti kommentoin tuohon hyviä pointteja. En yritä sanoa sitä, että onko raketti hyvä tai paha tai sähköauto hyvä tai paha, vaan se, että mennään vähän syömällä, että okei, esimerkiksi Teslan tapauksessa, miten niitä sähköautoja vaikka tuotetaan. Onko se ihmiskunnan kannalta hyvä malli, se miten esimerkiksi nyt Musk tuottaa sähköautoja, kobolttia Kongosta, litiumia Perusta, se työmarkkinarakenne, mikä siinä on. Eli ei, tämä on niin kuin yksi asia, mitä pitäisi katsoa, että ei tämmöisiä hyvä paha akselistoja, vaan se systeemi, se järjestelmä, millä se innovaatio syntyy. Ja tämmöiset hekumalliset, kimaltavat tarinat monesti peittää alleen sen rakenteen ja estää semmoisen rationaalisen analyysin, että okei, tämä toimii näin, voisiko tämä toimia jotenkin toisen. Ja sen takia tämmöinen niin kuin vallan, kulttuurisen vallan kumuloituminen tämmöisiin tarinoihin ja näille henkilöille niin monesti piilottaa näitä rakenteita alle. Sitten kun puhutaan nimenomaan näistä hierarkioista ja siitä, että kuka sinne avaruuteen tällä hetkellä ylipäätänsä edes pääsee, koska tämähän ei ole, vaikka avaruuden valloitus ja se teknologia on kehittynyt paljon, niin sehän ei ole kyllä vielä halpaa tai helppoa. Niin kenellä siis ylipäänsä on oikeus tai mahdollisuus päästä avaruuteen ja osaksi tätä avaruustaloutta? No siis kenellä tahansa, kuka voi laittaa tarpeeksi rahaa pöydälle. Eli se systeemi toimii sillä tavalla, että soitetaan välittäjälle, joka muun muassa Euroopassa on ISIS-niminen välittäjä. Soitetaan sinne ISIKselle ja sanotaan, että päästäänkö johonkin rakettiin, mikä teillä on. Ja sitten ISIS katsoo, että minkälaisia raketteja on menossa ja sitten varaa sinne johonkin paikan. Ja sitten sä maksat sille välittäjälle sen summan ja se hoituu sillä tavalla, että kuka tahansa tällä hetkellä pystyy lähettämään avaruuden ja senpä takia me avaruuteen raketti, ei kun satelliitti ja senpä takia me nähdään nyt niitä niin paljon. Ja sitten niin, näin se toimii. Se on vähän sama kuin, että kuka sinne internettiin nyt oikein pääsee, siis niin kuin nyt tästä 30 vuotta taaksepäin, että no, se on niin kuin domeini, että nyt se on vielä aika hankalaa, mutta tulevaisuudessa se on ehkä helpompaa. Mm. Mutta sitten tekee mieli vielä kysyä, että mitä motivaatioi siellä, että siellä on tämä taloudellinen näkökulma totta kai, mutta Antti, sä oot esimerkiksi tutkinut Israelia avaruustoimijana, niin millaisena se Israelin avaruustoiminta esimerkiksi näyttäytyy? Mä en tiedä, voiko mä ihan sanoa, että mä oon tutkinut Israelin avaruustoimijana, mutta se on ollut osa mun tutkimuksen juttuja, joo. Israelin lähetti 2018 ehkäpä osana tämmöistä Google X Prize kilpailua, niin ensimmäisen tämmöisen yksityisen rakentin kohti kuuta. Ja siinä oli jälleen kerran tämmöinen mielenkiintoinen keissi, että miten tätä valtavaa spektaakkelia, tätä avaruusprojektia käytettiin hyväksi tiettyyn poliittisen narratiivin edistämiseen. Eli Israelin tapauksessa oli tietenkin osoitus sen kansakunnan innovaatiokyvystä ja teknologiakyvykkyydestä, kaikesta tämmöisestä. Mutta sen lisäksi siellä oli kapseli siellä raketin sisälle, joka vei kuuhun tämmöisen tietopaketin siitä, että mikä Israel on, missä se sijaitsee, minkälainen historia sillä on. Ja se oli tietenkin Israelin versio. Palestiina ei siinä kartassa näkynyt. Eli tässä tapauksessa hyvä esimerkki siitä, että tämä avaruus tämmöisenä spektaakkelina
niin mahdollistaa tämmöisen globaalin medianäkyvyyden, missä vahvat näkyy ja toiset ei. Voisin kommentoida tuohon. Tämä on tosiaan näin, että tämä avaruus on tämmöinen niinku pelikenttä, että se on ollut sitä jo sieltä kuukisasta lähtien, eli että tavallaan se, joka siellä toimii ja ikään kuin voittaa jonkun kisan, niin se saa sitten niinku gloriaa ja tavallaan me tiedetään kylmästä sodasta, että Neuvostoliitto hävisi ja Yhdysvallat voitti ja tavallaan se mä oon niinku, nyt kun mä kuuntelen tätä niinku yhteiskunnallista puolta tästä avaruudesta, mulle tulee mieleen se, että tämä on totta, mitä sä sanot niin kuin näistä, niin kuin, tai varmasti on totta, en tiedä, mutta uskon, että on, että tietyt firmat niin kuin tavallaan toimii niin kuin vähän harmaalla alueella, ja mä oon itse lukenut esimerkiksi tuon Elon Muskin elämäkertaa puoleen väliin, kunnes mä tulin siihen tulokseen, että mä en ainakaan ikinä itse haluaisi olla tuolla tyypillä töissä, ja sillä tavalla, että se mitä mä yritän tässä sanoa on se, että mulle, tai mitä mulle tuli nyt tässä keskustelussa mieleen on, että mun mielestä Suomella taas on tässä tämmöinen niin kuin mieletön mahdollisuus. Et kun Pekka sanoi tuossa alussa, että Suomi on tämmöinen neutraali maaperä ja meillä on niin kuin systeemit kunnossa täällä ja meillä on niin kun, joo, täällä me ainakin osataan tämä, että ei mitään gloriaa sitten. Se on niin kuin hyvin hallussa. Just näin, ei mitään gloriaa, tai ei tehdä tästä nyt mitään numeroa. Ja sitten meillä on niin kuin työolot kunnossa. Täällä meillä on niin kuin laki kunnossa, kuten tässä Jenniltä nähtiin. Ja tavallaan, että mun mielestä meidän pitäisi olla ylpeitä siitä, että Suomi on tämmöinen niin kuin substanssikeskeinen neutraali toimija, jonka ei täydy tehdä mitään ihmeellisiä temppuja, niin kuin päästäkseen jonnekin, vaan me tehdään se niin kuin aidosta niin kuin kiinnostuksesta tai aidosta halusta niin kuin tehdä muutos johonkin. Esimerkiksi nyt tässä Aisain tapauksessa mun mielestä, niin kuin, mä en tiedä, ootte sitä nähnyt, mutta jos mä saan vähän mainostaa teidän firmaa, niin, niin jos te olette nähnyt niin kuin vierekkäin Euroopan avaruusjärjestön Copernicus niin kuin kaukokartoituskuvia versus Aisain, niin sehän on, niin kuin, sehän on paljon tarkempi se kuva ja, ja se on syntynyt niin kuin suomalaisten opiskelijoiden perustamasta firmasta. Et mun mielestä meidän pitäisi olla ylpeitä siitä, että meillä on tämmöinen osaaminen, meillä on tämmöinen yliopistojärjestelmä, joka tuottaa tällaisia niin kuin uskomattomia innovaatioita ja lisäksi meillä on tämmöinen yhteiskunta, joka ei niin kuin riistä niin kuin ihmisiä ja meillä on myöskin lakijärjestelmä, joka ei riistä ja meillä ei ole mitään ihmeellisiä niin kuin spektaakkeleita, että meidän täytyisi sen takia tehdä spektaakkeleita, että me näytettäisiin niin kuin jotenkin paremmalta. Et se on mun mielestä niin kuin, se on niin kuin hieno asia. Siitä meidän pitää olla ylpeitä. Voimme jokainen omassa sydämessämme olla ylpeitä siitä, että ei tehdä sitä liikaa meteliä kuitenkaan. Ei tee numero. No mutta jotkut sen numeron osaavat kyllä tehdä, ja tässä kun äsken puhuttiin pelikentästä ja näin, ja tämä kilpajuoksu sinne avaruuteen tosiaan on kova, niin jos mun nyt pitäisi veikata, että kellä se voittava avaruushevonen tässä ravissa on, niin kyllä mä rahani laittaisin kuitenkin sit varmaan sinne jenkkeihin. Niin voitteko vähän kertoa siitä, että miten Euroopan ja Yhdysvaltain avaruustoiminta eroaa toisistaan? Vastaanko mä? Mä itse asiassa mä en ole ihan varma, että kumpi sen voittaa, Kiina vai Yhdysvallat. Puhutaan niin kuin näistä kolmesta, Yhdysvallat, Eurooppa ja Kiina, niin Kiinahan on näistä kaikista se, jolla on ehdottomasti nopein päätöksentekojärjestelmä. Eli siellä niin kuin presidentti sanoi, että nyt mennään kuuhun ja sitten mennään kuuhun. Ja se on myöskin paikka, missä voi investoida niin kuin huomattavia summia nimenomaan tämmöisiin spektaakkeleihin, jotta näytetään kuinka upeita me ollaan. No sehän on upea kansa. Sehän on keksinyt paperit ja ruudit ja kaikki ennen muita ja näin. Ja siellä on semmoista halua niin kuin tehdä juuri näitä spektaakkeleita. Eli niillä on toistaiseksi ainakin ollut rahaa ja niillä on nopea päätöksentekojärjestelmä. Ne on selviä valtteja tämmöisessä
hommassa, joka vaatii valtavia investointeja ja paljon aikaa. Ja nyt sitten Eurooppa taas on sitten näissä kolmessa niin kaikista hitain ja kaikista köyhin. Eli Euroopassahan on esimerkiksi edellinen Euroopan avaruusjärjestön johtaja, silloin oli semmoinen unelma, että tehdään noin kuukylä. Ja mä jo silloin ajattelin, että niin varmaan, että sen pitäisi saada 27 jäsenmaata tämän kuukyläjutun taakse, ja sitten sen pitäisi saada ihan hirveästi rahaa, että se pystyisi tekemään sen kuukylän. Mä ajattelin, että ei tästä tule ikinä kuulemaan mitään, eikä ollakaan kuultu mitään kuukylästä. Mutta sitten taas Yhdysvallat, siellä on niinku suht nopea järjestelmä, koska se on kaikki yhden organisaatio, eli NASAn alla. Mutta se, mikä Yhdysvalloissa aiheuttaa ongelmia, on se, että niiden presidentti vaihtuu 4 vuoden välein. Ja jokaisella presidentillä on aina oma visionsa siitä, että mitä NASAn pitäisi tehdä. Ja 4 vuotta on hirveän lyhyt aika niin kuin näissä isoissa projekteissa. 4 vuodessa kyllä saa niin kuin yksittäisiä satelliitteja, ja niillä saa tehtyä paljonkin uusia juttuja, semmoisia, mitä ei ole ennen tehty. Mutta jos pitäisi mennä kuuhun tai Marsiin, niin se vaatii niin kuin ainakin 15 vuotta ja kunnolla rahaa koko sen ajan. Miltä tämä näyttää, tämä Euroopan ja Yhdysvaltain ero ISAIN tai yhtiön näkökulmasta? Niin, se on yhtiön näkökulmasta, että Eurooppa nyt markkinana on semmoinen, että se on sitten niin kuin all over the place, ja että varmasti siis niin kuin tämä tämmöinen, just tämmöinen niin kuin yhdysvaltalainen innovaatiotalous, niin se näyttää siltä, kun se näyttää tavallaan myös ihan puhtaasti siitä syystä, että siellä on niin kuin tavallaan yksi niin kuin puolustusteollisuus, joka on siellä taustalla ja näin poispäin tavallaan, että niin kuin tavallaan ne rahaämpärit ja tavallaan tämmöiset niin kuin aikaisen vaiheen käyttäjät huipputeknologialle on tavallaan, että se, niin kuin se tavallaan se niin kuin adoptiosykli on aika silleen selkeä ja tavallaan se toimii semmoisessa mittakaavassa, että se mahdollistaa tällaiset niin kuin tämmöiset niin kuin sieltä niin kuin aika aggressiiviset niin kuin sit tämmöisen huipputeknologian tekemisen. Et Euroopassa tietysti sit niin kuin kaikki tällaiset tavallaan niin kuin sanotaan niin kuin valtiotason vaikka niin kuin aikaisen vaiheen niin kuin early adopterit, niin ne on sitten niin kuin ihan pitkin poikin ja tavallaan siihen liittyy paljon semmoista niin kuin politiikkaa sit, että sitten on niin kuin erikseen on ranskalaisten niin kuin, että me halutaan vaan sit tätä ranskalaista, sitten on italialaista, me halutaan vaan tätä sit sitä tätä italialaista ja sitten tavallaan paljon myös tehdään samaa asiaa niin kuin miljoonaan kertaa. Et se on ehkä se Euroopan niin kuin suurin heikkous, että kyllähän niin kuin Euroopassa rahaa, miljardeja liikkuu näin ja vaikka missä, mutta et se, että sitten kun sitä pitäisi tavallaan laittaa niin kuin niihin läpimurtoihin, niin tavallaan sitten se hajautuu aika nopeasti. Just se on ehkä Euroopan suurin ongelma. Joo, siis toi on niin kuin Euroopan unionin erityisesti, niin Euroopan unionin suurin ongelma on se, että vaikka rahaa tavallaan on, niin se hajoo niin moneen asiaan, että lopulla yksittäiset asiat niin saa niin pieniä bennejä, ettei niillä periaatteessa sit oikeastaan tehdä mitään paradigmamuutoksia. Siirrytään meidän viimeiseen osioon, eli avaruuden hyödyntämisen tulevaisuuskuviin. Kuunnellaan tähän alkuun esimerkki tällaisesta tulevaisuuskuvasta, nimittäin asteroidikaivostoiminnasta. Asteroidit ovat kooltaan ja koostumukseltaan vaihtelevia, planeettaa pienempiä kappaleita, jotka kiertävät aurinkoa. Asteroidit ovat säilyneet samanlaisina vuosimiljardien ajan, ja niitä tutkimalla saadaan tietoa aurinkokunnan synty- ja varhaisvaiheista. Osassa asteroideista esiintyy huomattavasti enemmän taloudellisesti arvokkaita alkuaineita kuin maankuoressa. Mineraalien louhimista asteroideista pidetään yhtenä tulevaisuuden vaihtoehtona maan resurssipulaan, kun maankuoren hyödynnettävien alkuaineiden esiintymät köyhtyvät. Maapallon kuoren malmivarannot ovat rajallisia. Ne eivät tulevaisuudessa riitä energiantuotannon ja lisääntyvän elektroniikkateollisuuden tarpeisiin. Raaka-aineita tarvitaan esimerkiksi sähköautoissa, uusiutuvassa energiantuotannossa, älylaitteiden piireissä, sähkömoottorien magneeteissa tai esineiden internetin tuotannossa. Kun akkujen ja laitteiden kierrätys sekä maan malmivarannot on hyödynnetty, katse siirtyy avaruuteen. Ennen kuin asteroidikaivostoiminta on realistista, pitää kartoittaa ne asteroidit, jotka ovat mahdollisimman lähellä maata ja joita kannattaa siksi louhia. Kiinnostavimmat asteroidit saattavat olla jo tiedossa, ja louhinta voisi olla ajankohtaista noin 50 vuoden kuluessa.
Yhdysvaltain NASAn ja Euroopan ESAn yhteishankkeessa selvitetään parhaillaan asteroidien koostumusta. Hankkeessa testataan myös teknologiaa, jolla voisi estää asteroidin törmäyksen, jos sellainen joutuisi törmäyskurssille maan kanssa. NASA on lähettänyt avaruuteen DART-luotaimen, joka ohjataan törmäämään Didymos-asteroidin kuuhun, Dimorphokseen. Sen on tarkoitus muuttaa asteroidin kiertorataa. Luotaimen on määrä törmätä asteroidiin syyskuussa 2022. Asteroidien koostumusta ja rakennetta selvitetään puolestaan ESAn HERA-luotaimella ja sen mukana tulevilla nanosatelliiteilla. Käytännön haasteita louhimiselle ja kuljetukselle aiheuttavat avaruuden vaativat olosuhteet, kuten painottomuus, pitkät välimatkat ja kappaleiden väliset nopeuserot, sekä käytettyjen alusten työntövoimaan tarvittava polttoaineen määrä. Louhintalaitteet kuluvat käytössä ja vaativat huoltoa. Avaruuden yleissopimuksen mukaan kaikilla valtioilla on oikeus tutkia ja käyttää avaruutta. Yksityisten yritysten avaruustoiminta edellyttää ainoastaan oman valtion lupaa. Valtiot, kuten Yhdysvallat ja Luxemburg, ovat mahdollistaneet yrityksille asteroidikaivostoiminnan kaupallisten mahdollisuuksien kartoittamisen. Asteroidin louhiminen tuhoaa sen. Iso kysymys onkin, pitäisikö asteroidia tuhota, sillä silloin myös sen sisältämä tieto aurinkokunnan historiasta katoaa. Asteroidin tuhoamista onkin verrattu siihen, että kirjaston kirjoja poltettaisiin talojen lämmittämiseksi. Siinä oli ajankohtaista asiaa niin kasvavien sähkölaskujen maailmassa kuin myös avaruuden valloittamisessa. Uhkia ja mahdollisuuksia. Minna, sinä johdat kestävän avaruustieteen ja tekniikan huippuyksikköä Helsingin yliopistossa, niin mitä on kestävä avaruustalous? No se on juuri sitä, että käytetään avaruutta siten, että se säilyy käytettävänä myös tulevaisuudessa. Näistä asteroidihommista me ei tiedetä oikein mitään, että mä en ole hirveästi seurannut tätä asteroidilouhintajuttua. Tiedän kyllä, että sitä just siellä Luxemburgissa on mietitty, mutta mä en tiedä siitä sen enempää. Mutta mitä te konkreettisesti siellä huippuyksikössänne sitten tutkitte? Me tutkitaan sitä, että me tutkitaan avaruuden olosuhteita, jotta voidaan rakentaa mahdollisimman olosuhdekestäviä satelliitteja niin, että ne pysyy kauemmin, missio pysyy kauemmin niin kuin elossa, jotta niistä ei tule niin paljon romua. Ja lisäksi se tavallaan estää sen uudelleen laukaisun tarvetta, tämmöinen mahdollisimman kestävä satelliitti. Ja sitten toinen asia, mitä me tutkitaan, niin radalta poistomekanismeja, eli kun se satelliitti on tehnyt tehtävänsä, niin miten se voitaisiin ottaa pois kustannustehokkaasti sieltä radalta, niin että se ei jäisi kontribuoimaan siihen rommuun, mitä siellä radalla on, näitä kahta. No, mä haluaisin myös tietää, että mitä kannustimia avaruusyhtiöillä sitten on ottaa kestävyys huomioon, niin Pekka Laurila, missä roolissa kestävyys on ISAIN toiminnassa? Niin, no, sen verran saa ottaa filosofisen niin kuin takapakin, että tietysti niin kuin kestävin ratkaisu varmaan, jos tietyllä tavalla kun puhutaan kestävyydestä, niin kaikille meille olisi joka päivä jäädä vaan kotiin, että olla tekemättä yhtään mitään. Ja jollain tavalla, että me on ajateltu, että se tavallaan visio, mihin me nyt ISAITa rakennetaan, niin tavallaan ne käyttökohteet on sellaisia, joita varten nyt niin kuin sieltä sängystä kannattaa nousta ja tavallaan siis se että saadaan niin kuin näitä kyseisiä käyttökohteita, onko se sitten vakuutus tai rahoitus tai maanviljely tai näin pois päällä, tai sitten niin kuin ihan vaan se, että niin kuin ihmiskunnan tasolla se niin kuin teknologian kehitys, niin ne tavallaan, että ne on niin kuin tärkeitä asioita ja tavallaan niin kuin niiden eteen kannattaa tehdä jotain. No me on nähty, että näin kannattaa tehdä. Ja nyt sitten tietysti se, että niin kuin miten minimoidaan impaktia ja tehdään asioita kestävästi, niin siis niin kuin ihan käytännön tuossa ajattelee, että kestävyys tässä kontekstissa kiertoradalla niin tarkoittaa just sitä, että asiat eivät jää sinne romuksi. Ja, ja, tota,
ja nyt sitten kun puhutaan niin kuin näin matalista kiertoradoista, niin käytännössä kaikki, että sanotaan, että jos Aisain menisi tänään konkurssiin ja ei tehtäisi mitään, niin 15 vuoden päästä siellä ei ole mitään jäljellä sen takia tavallaan, että kuitenkin ne radat putoaa tosi nopeasti, mutta siis putoaa kuitenkin ja sitten satelliitit palaa ilmakehässä ja that's it. Että tavallaan, että sen kummemmin nyt sinne ei jää, mutta se, että miten, niin kuin siis mikä kannustaa yrityksiä tavallaan niin kuin toimimaan niin kuin tavallaan tässä kontekstissa kestävästi, niin tavallaan se on nyt sitten just se, että se, että ne kiertoradat on käytettävissä, niin se vaatii juuri sitä, että toimitaan yhdessä, niin kuin luodaan sitä sääntelyä niin, että ainakaan nyt niin kuin synny törmäyksiä tai niin kuin tämmöistä tavallaan, että se niin sanotusti lennonjohto on niin sanotusti kunnossa. Ja sitten tietysti se ylipäänsä, että voiko tavallaan sitä ihan puhdasta määrää ja kaikkea muuta säädellä, niin tavallaan ne on niin kuin ehdottomasti tavallaan niin kuin ehkä jopa enemmän yritysten intressissä sen takia tietysti, että niin kuin enemmän satelliitteja varmasti niin kuin tavallaan yksityisyritykset tulee laukaisemaan kuin valtiot ikinä enää. Vähän niin kuin vaikka autoja, että ei kovin moni valtio tee enää autoja, niin tavallaan samaan tyyliin. Että sen takia niin kuin se, että se ympäristö on ylipäänsä käytettävissä, niin kyllä se on niin kuin 100% niin kuin maailman niin kuin yksityistoimijoiden intressissä ja meidän myös siinä, missä me nyt siihen voidaan vaikuttaa. No, tästä avaruustaloudesta nimenomaan toivotaan ratkaisuja ihmiskunnan suuriin ongelmiin, kuten ilmastonmuutokseen ja maapallon resurssien hupenemiseen ja se, ehkä äärimmäisen haave, mistä vaikka Elon Muskikin puhuu, että tämä on tällainen ihmiskunnan kohtalon kysymys, eli että pelastetaan ihmiskunta kuolevalta planeetalta lähettämällä se avaruuteen, niin kuinka todennäköisenä pidätte näitä fantasioita avaruuden asuttamisesta, tai kuinka tavoiteltavaa se ylipäänsä on? Saanko mä vastata tähän? Joo. Mun mielestä se on ihan kauhea idea, että anteeksi nyt, kun mä sanon tämän näin suoraan, toivottavasti kukaan ei loukkaannut, mutta siis niin kuin mä näin sellaisenkin arvion, että ydinräjähdyksen jälkeenkin maapallolla olisi paljon mukavammat olosuhteet kuin Marsissa. Että mun mielestäni ne resurssit pitäisi laittaa siihen, että me pidetään tämä pallo elinkelpoisena kuin siihen, että me tehdään tämmöinen takaportti tavallaan, että ensin niin kuin sotketaan tämä pallo ja sitten mennään toiselle pallolle sotkeen. Ja näin, että mä en oikein tykkää siitä, niin kun, mutta se on mun mielipide, että joku muu saattaa tykätä siitä. Ja kyllähän niin kun ihmisen lääketiede avaruudessa, niin sehän on yksi tutkimusala, ihan oma tutkimusalansa. Eli tuo kansainvälisellä avaruusasemalla, niin siellähän nimenomaan tehdään näitä niin kun ihminen painottomuudessa. Niin kun, tavallaan että se, että sanotaan, että ei mennä mihinkään, ja pidetään tämä pallo kunnossa, niin se tavallaan poissulki sitten sen, että ei tehtäisi esimerkiksi avaruuslääketiedettä ja näin edelleen. Eli tämä on niin kuin vain mun mielipiteeni tämä, että ja se lähtee just siitä, että mä en haluaisi semmoista ajatusta, että meillä on joku takaportti, maapallo kakkonen jossain, mihin me voidaan sitten muuttaa, kun täällä ei enää voi elää. Että ennemmin se on niin, että täällä pitäisi pystyä elämään ja sitten ehkä se voisi olla sellainen mökki tai joku muu, missä voisi käydä. Mutta tämä on siis mielipide. Onko Antilla lisättävää? Se oli aika hyvä ja minun kiitollinen siitä, että tuntuu, että minulla on ollut se rooli, että mä aina sanon jotain negatiivista täällä yhteiskuntatieteilijänä, niin kiva, että sieltäkin tulee. Tuossa videossa oli tuommoinen 50 vuoden ikkuna siihen ajatuksia, että voitaisiin louhia mineraaleja asteroideilta. Ja oletuksena oli, että elektroniikkateollisuus kasvaa eksponentiaalisesti ja nämä meidän yhteydet kasvaa eksponentiaalisesti, digitaaliset verkostot. Ehkä tämmöisen niin kuin, sen taustalla tämmöinen niin kuin jatkuvan kasvun odotus ja ajatus siitä, että asiat voi jatkua normaalisti, että voidaan siirtää sitä mineraalilouhintaa sitten sinne turvallisimmille vesistöille. Ja mä en ole varma, löysinkö vetoa sen skenaarion puolesta, että ehkä meidän täytyy nyt alkaa täällä tosiaan miettimään, että miten me korjataan tätä kurssia. Että jos maapallosta on tulossa Titanic, niin avaruus on tosi huono pelastuslaiva. Siellä on vaikea olla.
Mä mietin vielä sitä, että mitä muita rajoituksia avaruuden hyödyntämiselle on, että tietysti satelliiteista kun puhutaan, niin ne on tuossa kiertoradalla, mikä on ilmeisesti kuitenkin suhteellisen lähellä, mutta sitten on myös näitä varsinkin skifi-elokuvista tuttuja haaveita siitä, että lähdetään mahdollisimman kauas muille planeetoille ja kohti tuntematonta, niin varmaan ainakin ihmiselämän pituus tulee vastaan siinä, että kuinka pitkälle avaruuteen me ylipäänsä pääsemme. Eiköhän se ole toi lähiaurinkokunta tässä näin, ja sinnekään ei voi mennä suoraan, että esimerkiksi ajatellaan, että mennään vaikka Marsiin, niin ei sinne mennä niin kuin silleen, että tuosta lähdetään ja sitten se next stop on siellä Marsissa, vaan siellä on se on semmoinen niin kuin lähtöikkuna. Sinne pitää mennä semmoista tiettyä reittiä ja polkua sinne Marsiin, ja varsinkin takaisinpäin on, sekin on tietty reitti ja polku. Rosetalle, kun me Rosetta lähti sinne Tsurjumu-Gerasimenko-nimiselle komeetalle, niin sekin meni silleen, että se otti eka maan painovoimakentästä pari kertaa vauhtia, ja sitten se kävi ottamassa muistaakseni Jupiterista vauhtia, ja sitten se vasta pääsi sille radalle, että mennään sinne. Et se semmoinen niin kuin skifi-elokuvista, että otetaan ja laitetaan nelipistevyöt kiinni ja lähdetään tästä ja next stop on jossakin kaukana, niin tämä ei ole totta. Että avaruudessa ei liikuta sillä tavalla, vaan siellä, mikä se kysymys olikaan? Niin, että mitä rajoituksia avaruuden hyödyntämisessä on, kuinka pitkälle niin me ylipäänsä päästään? Joo, eli kyllähän sinne Marsinkin kai vissiin vuoden pitää lentää, ja sitten kuuhuhan nyt pääsee viikossa käsittääkseni, mutta sitten vielä kauemmas, niin kyllä sinne menee sitten vuosia. Ehkä tämä nyt on, jotta en ottaisi yhtä niin kuin samaa näkemystä, se vähän riippuu, että mistä ajanjaksoista taas puhutaan, että semmoisen niin kuin, ei ehkä niin kuin edes ihmiskunnan, vaan siis niin kuin elämän näkökulmasta, siis se, että todetaan, että ok, että pitää huolta maapallosta. Maapallosta huolenpitäminen on tärkeää, mutta se on vähän sama vastaus kuin tämä, että kestävyyden kannalta olisi parissa jäädä sänkyyn, niin tavallaan se on sitten tämmöisen niin kuin, ei edes ihmiskunnan, vaan niin kuin elämän kannalta se on niin kuin se vastaus, että meidän olisi jostain syystä tavallaan niin kuin paras jäädä tähän. Ja se on aika silleen, että jos siitä mittakaavasta sit mietit sitä, että mitäs me nyt täällä sitten oikein tehdään? Mm. Että pelataan nyt mobiilipelejä, että pidetään itsellemme kivaa. Niin, se on pikkusen sit kans haastava, siis jo mielenterveyden näkökulmasta. Mm. Mä ymmärrän ton, ja mä näen sen, mitä sä tarkoitat, ja uskon, että moni ajattelee juuri näin, ja sen takia mä sanoinkin, että toivottavasti kukaan ei loukkaannut, ja että tämä on mun oma mielipide. Eli mä kyllä keksin täällä maapallolla vaikka kuinka paljon tekemistä, että mä meen mökille ja bla bla, mutta mä uskon, että meillähän ihmisillähän on erilaisia motivaatioita, ja joillakin on todella vahva motivaatio tehdä jotain todella uutta ja järisyttävää. Ja varmaan näiden ihmisten mielestä juuri tämmöinen Marsiin meneminen on ihan loistava idea. Ja sen takia sinne ollaankin nyt menossa. Tosin ensin ollaan menossa kuuhun ja sitten Marsiin. mutta mä ymmärrän tämän näkemyksen. Ja vaikka mä sanon itse, että mä itse haluan pitää tästä pallosta huolta, niin se ei tarkoita sitä, etteikö joku muu saa niin kuin haaveilla kuuhun tai Marsiin menosta. Viimeisenä kysymyksenä ennen yleisön kysymyksiä haluaisin kysyä teiltä, että olisiko teistä sisunauteiksi, eli jos saisitte matkalipun avaruuteen vaikka Bezosin kyydissä, niin lähtisittekö reissuun? Bezosin raketilla ei vielä lähtisi, kun se ei ole vielä sen asti päässyt sinne avaruuteen, mutta kyllä varmaan. Siis jotain, että oman elämän aikana, niin tavallaan kun nyt niin kuin tätä teknologiakehitystä katsoo, niin kyllä ehdottomasti. Joo. Niin avaruusturismi, sehän on varmaan myös nouseva bisneksen ala ihan tuota pikaa. On sekin varma. Tietysti sehän ei ole niin kuin missään nimessä hyödyllistä. Siis sehän on tämmöistä niin kuin hedonistista tai niin kuin viihdettä. Että
siinä ole mitään pointtia, siinä missä tietysti ei ole pointtia nyt matkailla Taimaahankaan, mutta kyllä siitäkin bisnestä tulee. Joo, mulla on yksi kollega, joka on avaruuslääketieteen professori Saksassa, ja mä oon kuullut niitä juttuja, että mitä ihmisen niin kun ruumiille tapahtuu siellä painottomuudessa. Sehän on ihan kauheata, että silmät pullistuu ulos päästä, koska ei ole painovoimaa ja kaikki nesteet nousee päähän ja on semmoinen olo, että olisi hirveä krapula. Ja niin kun, sittenhän niin kun sinne siellä tulee kuukaudessa sellainen osteoporoosi, kun on vuodessa maan pinnalla. Se on niinku terveydelliseltä kannalta niin kauhean kuulosta, että mä en missään tapauksessa lähtisi mihinkään avaruusreitille. Ja tää, siis mä kyllä näen ja ymmärrän ihmisiä, jotka haluaa. Ja tämä avaruusturismihan on semmoinen, että siellä yleensä halutaan mennä nimenomaan katsomaan maapalloa korkealta. Niin siitä mä sanon, että no joo, että niin kyllä niitä kuvia näkyy sitten ilmankin, että mä voin katsoa sit niitä kuvia, jos joku käy hakemassa niitä. Antti, lähtisitkö sinä maata kiertävälle radalle? Voi olla, että tämä ei ole kauhean yllättävä tämä mun vastaus. En usko, että mun taidoista olisi siellä minkäänlaista hyötyä ensinnäkään. Ja sitten tämä olemassaolo siellä ei kuulosta niin houkuttelevalta. Mä ajattelin, että täällä maan päällä on paljon syitä herätä ja nousta sängystä ja olla osa sitä toivottavasti jollain lailla positiivista eksistentiaalista kriisiä, mikä meillä täällä on, joka vaatii aika paljon uutta teknologiaa ja tulevaisuususkoa ja kaikkea sitä. Suuri kiitos keskustelijoille Pekka Laurila, Minna Palmroth, Antti Tarvainen sekä Jenni Tapio etäyhteyden päässä.